No niin, tervetuloa Massika 61 videoiden pariin. Niin kuin näemme, niin Minecraft on muuttunut. Ei ole enää samannäköinen tämä Minecraft. Nyt ei ole nettiyhteykset päällä, nyt on pelkästään offline tila. Tästä pitäisi nyt pelaa sitten offline tilassa. Tulee tämmönen, offline tilassakin tulee tämmönen, missä näkyy mun nimeni. Massika 61 on pelaajan nimi tuolla kulmassa silti, vaikka offline tila aikaisemminhan tämä ei tullut, mutta se meni heti siihen. Tämmönen on muuttaneet, anteeksi, olet ilmeisesti olla paikalla vaikka verkossa. Niin kuin etoverkot, Minecraft päivitykset näkyvät tästä. Joo, no nyt ei näy uutiset. Mojang, käynnistysasetukset, skinit asetukset, Minecraft on se suomen kielen suomi. Tila offline tilassa. Kyllä. Tänään pelataan talvi Minecraftia. Jatkamme kakkososalla ja video numero 817. Ja tuolla nyt tällä hetkellä Semptron koneella, mun kakkoskoneella, on lataantumassa YouTubeen Realmsin 21 osa ja A-maailma. Ja se on siellä matkalla teidän katsottavaksenne. Nyt mennään sitten pelaamaan offline tilassa tätä peliä. No niin, nyt se tulee Mojangin. Nyt tulee niinku varsinaisesti se, mikä pitäisi tulla. Tää on niinku meille tuttu, mutta toi, aina kun ton laittaa, niin tulee ensiksi toi toinen ton. Joo, pannaan tää isoksi tää kuva. Ja sitten pannaan yksin peli. Ja sitten täällähän meidän vanha kunnon tutut peli. Tohon on tullut tommonen väli, siis tommonen muoto, että näkee semmoset tiedot siihen ilmestynyt, siihen päivitys ennen kuin pääsee tänne varsinaiseen aikaisempaan Minecraftiin. Ja sitten me haetaan tätä talvipeli, ollaan viimeksi pelattu talvipeliä 18. tammikuuta. Ja se versio on sama 6.11.2, en tiedä, tuossa on tullut vaan tämmöinen lisä. Samat versiot on kyllä täällä, mutta siihen on tullut tommonen lisä ja pelataan talvipeliä. Ja tuolla me ollaan ruoka samaan aikaan kiehumassa kattilassa, niin tästä laitetaan vaikka, mä en tiedä montas minuuttia tässä ehti mennä. No peli ainakin alkoi 02.26, pannaan se 02.26, en mä kuitenkaan tunti 20 minuuttia vielä, tunnin korkeintaan. Pannaan tunti 02.28 lukee, 02.26, niin. Jaha, mikäs tämä maailma, mikä se? Ai niin, no me ollaan täällä. No mennään nukkumaan, että saadaan päivä alkoon. Me ollaan tässä kylän reunassa, niin se olisi kiva saada kylän reunassa, ollaan tässä näin. Niin. Tässä menee tie mulla tänne. Näkyykö zombeja palamassa missään? Ei näy. Tää menee tästä ylös. Ai niin, tää ei oo valmis, mulla on vieläkin tää keskeneräinen. Tästä näin, mulla tähän pääsee ovella, mut täällä ei oo kattoo. On tarkoitus, että tässä ei oo ikkunaa, tässä pääsee kaiken maailman nörkit sisään vielä. Ja tossa on ovi. Tuolla pääsee. Miksi ei näy örkkiä? Täältä pääsee vaan kuka vaan tänne sisään. Jäänyt vähän kesken tämä. Laitetaan silleen, ettei tuota ihan pääse tuolta. Tää on siis semmonen oma peli. Tää ei pitäisi olla niin. Kyläläiset, ne osaa nekin ovet aukasta, eikö se ole ovekaan? Eikö mulla ole ovea tuolla ollenkaan? Ne ei ole. Siinähän ei ole ovekaan. Miksi tässä on ovea? Kyläläinen on siellä. Ei ole ovea. Pitäisikö mun... Jaha, tässä ei ole ovea.
hankalampi juttu. Mun täytyisi olla ovi tohon, mutta mistäs mä saan ovea, kun mä täytyisi jostain saada puuta. Mä täytyisi saada tänne tota noin kattokin tehtyä. Mistä mä oon tehnyt se katto puusta kaikki? Mutta mä sain noin reunukset tehtyä, mutta sieltä puuttuu se ovi. No, mä menin katsomaan. Mulla oli joku idea tässä. Tää piti hakkaa tasaiseksi tähän. Mennään, jos mä pudotan sen ihan tohon maatasoon asti. Täällä on... No, tuolla on joku yksittäinen puu. Mennään kaataa se pois. Se pois siellä teen ja... Vammas, kun ei pudota mikään rotkoa tää. Täällä ei koskaan tiedä, mitä täällä on edes. Täällä on joku puu. Kaadetaa se pois. Noi. Se saatiin siitä. Tää on aika iso alue. Tää on vähän vaikea ulkoinen. Mistä sitä pääsee? Siellä on tämmösiä rotkoja. Lampait on täällä. Mää. Tuolla on yksinäinen puu tuolla kaukana. Mitäs siinä on? Mä voin katsoa tätä. Tää toimii paljon paremmin kuin se steami. Oho. Lampaat. No niin, täällä on. Missä se on se? Onko se on siellä alla? Se on siellä alla. Tuolla se susi on. Onko susi vanki? Tuolla on puuta. Susi on vankilassa. Ettei syö mun lampaitani. Oh. Sen takia on vangittu. Onko nyt lampaat? Lampaat menis. Näin on. Tää lampaat huoksentesi. Mitäs meillä sitten seuraavaksi tää olisi? Tää on jännänäköinen vuori. Kyllähän niitä on niin. Missä se on aurinko taivaalla? Taivaalla on se aurinko niin on. Pääsinkö mä täältä mitään tuolla näitä? Se on tommosia susipyyksiä. Ne söis kaikki lampaat pois, jos ne sais tota. Tää mellasta ei murku, tossa on muriset siellä vai? Muriset sä siellä vaan kaikessa rauhassa, sä oot aitauksessa, sä oot siellä vankina. Muuten sä juo, saatat lampaat kuolia, jos sä saisit vapaasti juosta. Jossain niitä on kuitenkin niitä susia vapaana edelleen. Kaikki sudet on pyydystetty. Siellähän se taivas näkyy. No niinpä. Tuolla on yksi puu. Nyt olisi pyydystä. Mites nää... Mites tää menee tää puu? Onks tää... Johtuuko se näistä rakennelmista? Mä en häviä mihinkään. Ne on varmaan tehneet kyläväiset tosta pystypuuhun noin. Ainoa paikka, jossa on. Miks täällä on muuten punajuuren siiven? Otetaas me niitä tohon kuun.
siinä kaikki. Niistä nyt kaikkia panna. Nyt täytyy katsoa, ettei kaikki perusteta. No jäi vähän perunoita meille itselle. Punajuuren siemenen me saatu yhtään. No joo. Hyvä väsi. Tämmöistä hyviää. No on nälkä. Voi ku vampaat tuli. Punaisena näkee toi. Ihan punainen toi. Oho. No nyt vampaat niin paljon, että... Katsokaas, kun se on... Se on ihan punaiset silmät tuolla, kun toi lammas on tuossa vieressä. Ihan punaisena on ne lammas tota. Lammas on aitauksen takana. Koska ei ne... Oh. Ei oo, ei se oo. Kuinka kään. Täällä ottaa sut omaa pataani. Sinne hävisi sun ruokas nyt. Nyt siellä nää punaiset silmät. Meni ruokas. Mä tein nyt vaan omaa pataa sen lampaan ruoan. Vähän perunoita tuohon ja... Kyläläisille vähän perunoita. Kasvaa sitten ruokaa. Ui, aurinko laskee, missä mä oon, missä on toki. Nyt tuli kiire, mistä mä löydän? Mä oon väärässä paikassa. Hippa. Oi kiinni. Postolemmin. Hippaa. Aurinko laskee joo. Puu, katto pitää tehdä tonne. Noi. Metsä on nukkua köysi. Eipä tietenkään. Onneksi sain perunaa 7. Punajuuria. Oliko meillä tota ollut silleen, että meillä on ruuat ollut jossain toisessa paikassa? Mä en yhtään muista. Tuolla onkin ruokapuoli. Tuolla on noita ruokia. Mitä ollaan saatu? Hankittua perunoita. On ne perunoita. Punajuuria oli vähän siemeniä. Punajuuria on noin 14 punajuuria siementä. Ja porkkanaa on 14. Perunat. Ja oikeastaan ne ruuat saisi olla kuin jossain muualla. Ruokalaatikko. Saadaanko tästä? No, pannaan päivä. Ei tota. Oho, lasia. Mistä me saadaan sitä lasia? No en sitä tiedä. Tota. Noin, tämmäs tota... Koivu olis kyllä parempaa tonne. Koivu olis parempaa tuon katorakenteeseen. Tehdään tästä katosta nyt. Mä en tiedä miksi mulla on vettä täällä. Mä oon johonkin tarvinnut, että pitikö mun rakentaa tästä vedestä jotain viimeksi, mutta vasin tätä. Miksi mulla on tätä? Annaan noin tonne. Saatiin yksi raakalampaa yhtä tonne. Joo.
ruoka. Niin, mä taisin tehdä tosta vaikeastaan tosta vähän tommonen ruokalaatikoita. Taisinko mä kaksi tehdä? Tai se ruokaa sitten niin. Kaikki olisi vaan pelkällä. Eikä puun taimia pitäisi niissä vaan ruokaa. Mitä mä laitan sen ruokalaatikon? Tähän vai? Tästä kun mistä kulkee aina ylös alas. Tässä voisi olla hyvä ruokalaatikko. Pitäis olla joku, ei mulla varmaan ole yhtään semmoista. Mulla tikkuja kai jo. Sitten onko ne kaikki noin päistaas? Noin, oi oi. Mä nyt sieltä tota noit tonne. Mä siitä kaksi. Noin, tehäs tommosia kuusi. No niin, pannaan siihen sitten. Tohon pannaan. Kirjoitetaan siihen vaikka, että ruokaa. Ei, väärä suunta. Noin. Valmis. Siinä on ruokaa, näkeeköhän sit siin, ottaisiko siinä on lamppu vielä? Hämmärä, ei kauhean. Tuohon on tuonne lamppu vielä. Mä laseeko se paremmin se laatu? Nyt se näkyy paremmin se ruokaa. Tuohon laitetaan ruokaa, kaikenlaiset ruuat. Tuohon kerätään yhteen samaan paikkaan nämä kaikki ruuat. Siemeniä kerätään. Ehkä jotain on siemenikin voisi tietysti kerää. Tää on takeltuinen toi. Minä tämän siemenekki voisi, noita kukkasia ei kerätä. Kyllä ne siemenekki voisi, kun niistä tehdään viljaa. No. Toi vihreä peruna saada jäädä tonne, kun ei siitä ei mitään. Punajuuren siemenet kans sitten. Ja noin sienekin sit voi syödä. Toi punajuuret ei mahdollista. No niin, pannaan näitä tänne sitten omenoita, perunat, perunoita, viljaa, toiselle puolelle siemeniä, tulee siihen siemenikulmaus, tuon pannaan siemeniä, siemeniä, no ei siitä pitänyt. Tuohon pannaan noita välineitä, tuossa on niinku, mistä voidaan tehdä ruokaa, tuossa on vaan tuohon valmiit ruuat. No, tuossa on tuommoisia, tuohon vaikka perunoita, porkkanoita, sieniä, sienet, omenoita, no niitä laitetaan tänne itselleen, punajuuret. Tää lisää on ne raakat ja kypsät ruuat, pannaan kaikki sinne, niin ei tarvi aina etsiä. Joo, aina etsiä sitä ruokaa, että missä se on, tuossa on raakaruoka, pannaan raakaruoka tunne ja kypsä liha tohon ja vaikka sieni tonne ja punajuuret. Tää ei oo kysymällinen punajuuri, kun se on siemenet. Omenat tohon vaikka. Ja perunatakin voi syödä, mutta se on vaan semmosia, että tossa on sitten noita miljoja. Jokas me kaikki tässä olis näin. Onks se taas ilta tuosi vai? Joo, en tiiä. Tota noin, mutta aina tuossa ilta. No, mä en niin paljon vähän noita hiakkaa. Pannaan siitä nyt neljä. Mitäs tekee? 20. Ei se ei olekaan 4. Sehän on 8 ja olleen pitää olla. Se on 32. 24, tästä täytyy
5, 4 ja 3 ja 1 takaisin. Ja kukka se voisi siitä, että on aika tahmeita. Mennään sitten 24 hiakkaa tonne ja 3 muita ja tuot sitten kukkaset tonne, niin on kukkastasasta. Puun taimet kisalat tässä sitten, jos niillä on löytää. Tuossa on villa. Joo, tuosta saa tää kolmas villa, saa tehdä yksi sänky lisää, jos halutaan. Voin tehdä varmaan yksi sänky lisää, kun meillä on tarpeeksi sänky. Mutta yhtään vapaat sänky. Tonne noin ja tonne. Onko siellä ruoka valmistunut? Täällä täytyy katsoa se ruoka tuossa. Ei se pala pohjaa. Kellokaa kun 02.45, mutta vähän ruokaa tehdä, kun nälkä tuli. Semmosta se on tässä hyvä pelaamisessa. No niin, mitäs se meillä sitten on täällä? Oikeastaan me voitais pitäis tehdä puulle oma laatikko ja kiville. Kaikki noi kivimateriaat, puut ja kivet tarvis kyllä oman laatikon. Meillä periaatteessa me ei kyllä, no kyllä ne varmaan tossa vielä menevät. Toi vielä tonne ja tikut voitais vielä heittää kans pois tästä, vaikka noi laittaa vaikka tohon ja sit tuota vaikka noita tehtäis tonne. Tarvittaisko me nyt? Me tarvitaan ovia. Joo, meidän täytyy tehdä ovia, koska siellä yhdessä paikassa ei ole ovea vieläkään. Tehdään se 3 ovea lisää, että saadaan ovia tarpeeksi. No niin, onko me 11 vaan noita? 1, 2, 3, 5, 6. No mä otan en mä tiedä. Mä otan tähän 6. Jätetään noin, vaikka tuon verran tehdään lisää. Eikö se riitä? Lähetään katselemaan taas maailmalle. Maailmalle. Ne on vähän huonottu. Meillä ei ole oikein tässä nyt silleen, kun me voimme varmaan lasit tehdä ensiksi tänne turvasyystä. Täällä käy. Pitää tähän pyrkit tulee tuot, niin voin päästä tänne sitten kyllä. No tähän näin saadaan vähän turvaa tästä. Ja pääsee jousiukkoa ampumaan itseä. Siuttain. Nehän tuo tulee. Ja niin koko kattokin tietysti toisi. Tässä ei kyllä niin kuin 4. Tää on vähän arveluttaa. Tää on kuin 4. Nyt on lasi kyllä vähis. Aurinko laskee ja me ollaan tää. Ai. Joko se taas laskee. Hytetään tähän vaikka. Ei tullu niin paljon kuin piti. Eikä ole kattoa piti tehdä, mutta ei tässä pysty kattoa tekemään. Ui ulkoa. Tähän voisi tehdä tietysti sänky. Mutta oliko meidän muuten vaan noita? 2 olisi just sopivasti. Sehän on muuten riittää. Tehdään väärä paikka. Väärä väli. Tänne tehdään. En me saatu siitä enempää.
Joo, me saatiin keritsimen. Se on hyvä, me saadaan keritä lampaan villaa. Joo, me täytyy, toi ei nyt riitä kuin 7, siinä joku 7, me täytyy tehdä siitä. Mitäs se sitten 1.16? Oliks tuo lisää? Ai ku hyvä juttu, tuli ku tilauksessa kuin ne. Noi ei oo sängys nukuttava. Näin on, siellä se vataantuu se ramsi taas. Kyllä tää ku työstä vaan kävis, mut sitten tässä näin, niin tässä maaliskuun lopulla siirrytään semmoiseen systeemiin, että yksi, joka toinen viikko teen videoita, joka toinen viikko pidän lomaa. Että, sitten viikon lomat, että tehdään töissä olla kokonaan. Muuten jos kaikki vapaapäiviä voi muuten pitää koko viikolla vapaa, niin sitten pystyy järjestelemään sen. Tuolla olisi hiekkaa tuolla. Tuolta voisi käydä kaivamaan hiekkaa. Tuolla näkyy olla hiekkaa. Tuolta saisi hiekkaa kaivettua jonkun verran siellä on. Siinä on matka kyllä. Ymmimmänkin saisi olla. Tonne. Tästä ei näe, että ollaan tuonne päin. Jossain olisi hyvä olla hiekkaa pääsisi jostain. Onko se merenrantaa siellä toisessa suunnassa? Siellä toiseen puoleen, siellä kylän tuolla puoleen. Sieltä voisi käydä katsomassa kanssa. Mitäs meidän tilanne on täällä? No joo. Tarvitaan ottaa vaikka ne kaikki tuossa kuitenkin ja mietitään sitten, mistä saadaan niitä hiekkoja lisää. Me tarvitaan ihan välttämättä nää olla kyllä. Mennä tekemään sitä. Täytyy laittaa, mä laitan tähän sitten sitä kattoa päälle. Tänne. Täytyy se ovi tehdä tonne. Ja nyt mun täytyy melkein laittaa tästä. Laitan melkein tästä näin reunasta Sitten kun jousista tulee nuoli niskaan, niin tän saa pois. Vesi voi olla. Tossa olisi saanut olla, no kai se on, olisi saanut graniittia laittaa tuohon. Tehdään siihen sitten. Niin tämmöisiä rakentaminen, näitä muistan aina kaikkien, oi joku meni vähän yksi hukkaan, niin laitetaan taas tuonne pohjalle tuohon ovikin. Laitetaan tänne tämmöstä, takaseinä. Toi on joku idea. Oho. Kohta se on pakko hankkia lisää hiekkaa jostain, koska tää ei riitä. No niin, pannaan sitten. Mikäs päin pannaan tästä? Tästä puuttuu. Niin, siitä puuttuu vielä tästäkin, puuttuu vielä tästäpä. Tuommoinen pätkä. Ja tuolta puuttuu. Täällä ollaan vähän turvas sitten jo. Mä en nyt tiedä, ollaan turvas niin kauan. Tännekin voisi laittaa oikeastaan ovien viereen valoja vähän palamaan tuohon. Niin. Tai tietenkään koko matka. Vähän laittaa tänne vaikka jotain. Nyt se lamput loppu. Mitä tuolla on tuonne vielä yksi lamppu tuonne, kun se on tuo keskellä. Se on vähän tuolla niin. Ja tuohon laittaa valon, mutta se ei niin pimeä vähän. Ihan täysin pimeä. Mä näin se tuot päin tekemään täällä. Tosin mä tarvisin kyllä eläintarhaisuuttaa. Periaatteessa mä tarvisin tähän. Tulee tuota alas tietysti kertomaan aivan kaikemalla.
hiukan sitten alas, mutta riittää, että tämä ei varmaan riitä tuonne asti, kun ei liikaa puuta varaa. Vai siis toista puuta aamulla olisi. Täytyy laittaa kuusia tänne varmaan. Se ei kyllä. Joo, että vähän matkaa saisi tän tällaiseksi, niin se olisi sitten umpinaiseksi. Tää toiveli tonne ja ne haarat sinne ja tonne ja tänne. Nyt mä tarvitsin graniittia vetää. Pitäisikö mun tuolla olisi metsikkö? Sinnekin on aika matka. Sinnekin saisi tehdä turvakäytävän. Graniittia tarvitsin. No mä otan ne kolme kaikki. Tossa on toi. Lasi ja mesut oikeastaan kannattaa nyt rahaa. Mun pitäisi hiekkaa saada ja sitten on vielä graniittia vielä. Mä pääsen tänne. Pääsen tänne. Ai aurinko oli noin korkea. Jes, mä menen tästä. Menen tonne hakemaan. Hakemaan tota noin niin hiekkaa. Saiskohan ton tulvan loppumaan tosta? Panee ton umpeen ton tulvan tosta. Toi vähän toisaalta. Siitä on joku merellä rahti, kun siellä on tommosia. Tuolla olisi rinnassa kans reunassa. Tosta. Täältähän saa kans näitä. Merellä. Toikin lasia. Mene nyt kiinni, kun tässä on vähän hankala paikka, kun yö painaa päälle se vielä sen täältä. Tossa on joku tosta. Täällä ei ole kyllä yhtään tätä enää. Otan tohon yhden tommosen. Mitenkään ton sais loppumaan? En tiedä. Lampaa kattelee, ennäs mä pääsen ton ylöskään. Mä hakkaan tosta yhden, että mä pääsen tänne. Mites paljon tää on? Mä kattoo, että onks täällä vasen. Täällä näin. Täällähän on. Aurinko noin vähän, jotka loppuu mistä. En mä tää voi olla enempää. Aurinko on jo noin vähän. Se on mentävä nyt. Mistä mä pääsen pois silleen turvallisesti? Kyläläiset on näistä, missäs ne on? Kyläläiset kävelee täällä. Joo. Heppa. Palataan asiaa taas. Olis tää muuten tänne. No tännehän mun piti pitää, että näitä. Näin. Joo. No nyt saanut tästä vähän sen taas. Sain vähän lisää lasia tehdä. Tehdäksä mennä takaisin. Puuta pitäis hommata. Metsäs käydä hakkaamassa. Tuolla varmaan hakkaamassa puita. Kiva mennä sinne puita hakee. Sieltä tulee joku pörkki. Noi, onhan noin tavallaan käteviä noi vesiputoukset. Kivan näköisiä varmaan. Mutta kun sitten niissä on... Ne on vähän hankalia, kun ei pääse rakentaa siihen suuntaan niin kuin, seinää tekemään. Kun siellä on vettä tulee niskaan.
etenkin tää puoli alkaa olla ongelma. Se vesi on niinku tavallaan tossa. Pitäis tukkia se tuloreitti sieltä reuna sieltä ylhää käydä tehdä. Sais ton pois, että sais tän tästä. Ei voi jatkaa tosta rakentamista tonne päin tot reunaa, kun se on edes toi vesi. Pitäis kiipeä sinne ylös ja tukkia se veden tulovähele. Joo, nyt sen seuraavaksi. Nyt on yö tulos, niin nyt ei voi lähteä tukkimaan. Tuo lähtee sieltä, mutta hiekkaa sain hyvin, aika tyytyväinen olen kyllä tuosta hiekkan äärestä. Tänään voisi laittaa kaikki tonne ja heitellä siihen aina tarvittaessa sitten päälle. Joo, laittaa tosta noin, vaikka tonne kaikki 54 siihen niin, ja sitten otetaan siihen vaikka 4. Annas nyt ne sieltä tonne. Noi. Loput pannaankin tonne. Hyvä homma. Hyvä homma. Nukkumaan. 3 kelloa jo. Kyllä se aika meni. Tänään mä toin niin myöhään aloitin vasta 16 aikaa illaan. Jos siksi saanut niin paljon. Tai siis päivä meni GTAan. Tai silloin koko yö aamu meni. Aamuus 8 asti. Nyt se aurinko nousee. No jos toisaalta mä haluaisin kyllä melkein molemmat noi putoukset pois tosta. No niistä tulee vesi niissä sisään, etenkin tää puoli, mikä mä olen päässyt jo. Ei toikaa kaukana enää. Tässä mä olen. Tässä menisin tonne päin, mutta kun siellä on vesi putous edes. Joo, millähän sinne kiipee. Täytyy vaihtaa toi tonne. Mä voisin kyllä ottaa oikeesti emme tohon. Oikeesti tohon noita, mä en varmaan tarvittais kahta noita tommoista olla. Keritsin kannattaa jättää muuten tonne, ettei se jää ja oviakaan kannattaa varmaan rahaa pitkin maita ja mantuja. Mun on täytyis olla jäi. Tarvis oikeestaan lamppuja. Oho. Pannaas tonne vuorille, missä niitä oli niitä. Sitten, niin mä tarvin siihen jotain multaa tai jotain millään tukinen, tai voi multaakin ottaa, sehän on ihan sama mitä mä laitan sen tukkimiseen. Se on halvempaa se multa. Alright. Pannaan sit noi tonne ja ai. Ankeet. Hankala. Noi 8 tonne ja toi tonne ja ai, mulla ei oo muuten ruokaa yhtään mukana. Tulee nälkä, niin aika keljui tilanne on. Pannaan nyt pari omenaa ja vaikka yksi leipä siihen, että ihan nälkä. Nälkä yllättää, niin se on aika ikävä tilanne. Nyt mennäänkö me, päästäänkö mistä kautta me päästäisiin parhaimpi? Tukitaanko me toi vai toi puoli ensin? Minä tukkiin tämä. Sitten kun toi toinen, no samahan se mitä paljon, me pääsään me kuitenkin mennään. Mennään tänne ja mennäänkö me, tukitaanko me toi vai? Toivon, miten me päästään tonne? Vai toi toinen? Tonne on kova kiipeäminen. Ylöspäin, alaspäin, ylöspäin, alaspäin. Kyllä nyt vois päästä tietysti tästäkin sinne. Terve! Mitäs pyö? Et halua. Parkku. Uis nyt pois siitä mun jaloista. Nyt mennään tähän. Oi, kyllä vähän lähelle meni. Tonne. Otetaan sinne. Otetaan sinne. Mitäs me nyt tehdään? Tosta. Ei vaan vähän liian vähän nyt. Oi, oikea paikka. Tosta tonne ja. Tuleekohan se tosta se vesi? Tonne. Mä arvelin se tosta, se tulee. Naps, niin siihen loppui vesi. Näin kävi. Siihen se loppui se vesi. Mä sen näin arvasin. Nyt yritetään päästä tästä takaisin tuonne alas.
siellä se sinne se ja se hävisi taivaan tuuliin seukka. Jäi musta muta se rannalle, kun se yritti sitä nousta ylös, niin se ei päässytkään enää takaisin. Se on täällä vielä kaksi näitä. Tuolla on toinen. Tuolla on toinen, ettei ne ihan ole vielä kuolemassa sukupuolta. Olkoon ne mustat kalat siihen. Sain yhden mustan siellä, se kattelee, katelkoon hassun näköinen. Mustat kalat, ei nyt mitään haittaa. Mennään me toinen vielä tutkimaan. Tuolla se on vielä vaikeammassa paikassa. Päästäänkö me sitä? Tämähän on hirveä. Mutta tuolta kun se nous lähtee. Mites tonne pääsee? Kattokaa missä paikassa se on. Millä tonne pääsee? Pitäisikö? Sehän on ihan hirveä. Mä olis tuolta, meillä on toinen kerroskin tuolla, mutta että miten tonne pystyy heittämään kuin kive? Ei mitenkään. Eihän tuot millään pääset, toi on kyllä ihan hirveästi. Kattokaa nyt missä se on. Tuo rinteessä, sinne pitäisi vielä kivi ja tukkia sen tueminen. Tuolla asti. Pääsisikö se tuolta menisi? Tosta pääsisi, tekisi tosta raput ylös ja pääsisi sitä kautta. Joo, ei tässä muuta kannata mennä. Siitä se täytyy mennä. Mennään sinne. Sinne se on mentävä. Toinen saatiin loppumaan. No niin kivoja ne putouksetkin on. Saa ne itse perustaa uusia putouksia. Sanotaan joku muualle päin. Heittää vaan ämpärisen vettä, niin siitä tulee putous. Mutta niin. No toi on vaikee. Mä pääsen tuolta yläkautta varmaan sinne parhaiten, jos kun menen sit kautta. Täällä on hiiltä. Täällä on sänkykin. Tää täytyis tääppään päästä. Mun pitäis päästä niinku tästä jotenkin tonne. Mun täytyis olla ovi. Tohon pitäis tehdä ovi. Oika poika. Tommonen tuolla yö melkein ei täällä mennyt. Täytyy ovi tehdä sinne ja mä saan vähän hakattua, mutta täytyy katsoa sitä mustepussia, mä voisin laittaa kun tauteen. Sehän mä sain sen takia, että mä en edes tappannut mitään, se itsestään tipahti. Ja mä antoin sen. Riittääköhän toi kivimäärä mua sinne kinteeseen vai? Mä voisin muuvastakin tietysti tehdä. Muuta ei maksaisi niin paljon kiven laittaminen. Sitten mennään sitten katsomaan, patikalle kun päästään tästä. Ei tule olemaan helppo homma täällä. Oho, pitäisikö tästä? Mä en tiedä oikein, myös tota no niin, tästä nyt menee sitten. Siihen sai oven. Oven siitä sai oven. Onpa kiva paikka. Onpa kiva paikka. Tuossa korkeudesta. Pitäisikö sinua rinne kuitenkin tonne? Ettei siitä tippuisi alas. Siellä on tiput tosta alas reunuksesta. Pitäisikö tuon tehdä tommonen noin? Rinteen tähän rinteen reunaa kaivaisi tämmösen. Vähän niinku tuonne sisäpuolelle pitäisi tehdä. Mites tän saa? Kiva näkyy tuonne.
Se on justiin siinä kohdassa. Tää vaattaa vampuun tähän tota, ettei se... Ettei tänne tuu mitään örkkiä sitten. Se olisi tuolla olisi. Tässä paljon enää päästä tonne maksi. Täytyy mennä vähän tänne, koska täytyy tästä hakkaa. Ai ihan ku vaikeet. Aika vaikea, onneksi ei kauheen kivan näköistä hommaa. Tää rintees tee sitten tää. Mennäs tonne. Pystyisköhän tästä heittää tonne vaan, pitäisikö se. Tästä riittääkö toi pituus mulla? Riitä. Ei riitä. Tämä tuohon nyt tota suoja tuohon. Mä täytyy mennä ylemmäksi tonne. Ei täytyy mennä alemmaksi. Ei putoa. Joku örkki tulee muuten. Limppuu. Siellä se aurinko taas laskee. Hei hei aurinko. Taas se menee. Ei nyt se on loppunut. Nyt se on mennyt käsittelyyn se reamassi. Tää on semmoista tehtailua. Videotehdas. Ihan harrastus on, mutta videotehdas. Nyt se laski se aurinko. No niin, nyt näe sitten nukkumaan. Onneksi on sänky tehty. Viereen täytyy mennä alakertaa nukkumaan. Tänään on Minecraft-päivä, tai siis eilen oli Minecraft-päivä, niin tehdään 4 Minecraftia tästä. Joka viikko näitä tehdään 4. Kerran kuukaudessa on tämmöset 4 Minecraftin päivä. Muina viikonloppuna 2 Minecraftin päivä. Katsotaas tuolta, ettei tuo... Saatais toi loppumaan toi veden... Hei, tuolla olisi veden takana olisi hiekkaa. Voi tuolla olisi hiekkaa, mutta se vesi on edessä. Ei pysty kävelemään sit reunaa pitkin. Jos ei vettä saa loppumaan. Se on edessä se vesi, reunan kävelet. Oho, sielläkö meillä on työmaa on. Täällä jätetään nämä portaat tähän. Mä annan kiukosu aika. Täytyis saada vähän ylemmäksi. Pääsis tosta. Mä voisin tietysti, laittaa sen tohon. Pystynhän nyt heittää. Miksei sit saa? Niin se vesi tulee vielä ylempää, että niin kuin näkyy, se valuu tuolta vielä ylempää, että mistä se tulee. Se tulee 2 pudotusta tosta kohdi. No vittu sitten. Mun täytyy periaatteessa mennä varmaan yläpuolelle. Mun täytyy sitten tehdä niin, että mä kaivan tästä, jätän sen turvan tohon tonne, mä vedän tän tänne ja sit mä vedän tosta kohdin. Mites mä pääsen tosta? Olisiko me pitänyt tuo päin yrittää tonne päin? Toi putoo tonne. Tätä ei voi tehdä tonne, mutta täytyy. Mun täytyy tehdä tähän semmonen jokulainen. Niin kuvaa, mä täytyy mennä tonnemmaksi vielä. Mä oon tosta kohdia hakkaa. Tosta kohdia. Mennä tästä niinku tänne ja sitten alkaa tähän tehdä jonkunlainen. Täytyis tekemään, kun mä täytyis. Niin vielä saan se. Voiko se vesi tänne, jos mä hakkaan tulla. Siellä ei ollut vettä. Ei siinä, se tulee tuosta seinästä. Saahan mä sen tietysti tästäkin vedettyä, mä nyt lopasin itse sitä heti. Mä teen tähän, niin sitä myös tasan tehtiin. Nyt mä pääsin takaisin sitten tästä, niin mä oon tehnyt tämän tutkinnon. Täältä ei sitten parane putoo. Tosta kun se tulee. Siihen loppu vesi. Siihen loppui se vesi.
Siihen menee vesi alas. Näenkö sen putoamiset? Onko se alhaana jo? Se on jo alhaana. Se on hävinnyt jo. Sinne hävisi. Sinne se hävisi. Nyt ei ole enää vesiputouksia reuna. Se olihan omalla tavalla kivoja, mutta nyt hankaloitte rakentamista. Mitäs se näyttäisi alhaat? En mä täytyy vielä noin ensin kivet. Nyt tonne. Alashan on jo kumminkin menee. Mä saan muuten mikään tänne. Onko se yö taas tulossa? Onko se yö taas tulossa? Ei toivottavasti ei ole. Ei ole vielä lähelläkään. Mä väisen tästäkin kyppinä tänne. Noin ja noin. Joo. Missä se oli? Tai se olisi ollut tuvaamalta tota vielä. Joo. Tämähän on sitten. Nyt ei tule vesi enää niskoon. Noin korkea. Tää on lasia. Lasia. Kuinka lasia? Hiakkaa. Hyvä. Pääsin tänne päin. Otetaan nää täs pois, ettei jörgit pääse Oho, siellä on toinen pudotus. Tämä tohon vette. Tuon periaatteessa tuon tähän väliin voitaisiin ihan hyvin laittaa tästä tukkoa. Multaa valeria tää lammikko tästä mennä. Se ei yhtään haittaisi vaikka täällä. Se on syvä. Onko toi syvä? Missä se vesi on? Täytyy katsoa aina, ettei. Ahaa, nyt saatiin noi tohon asti. Vittu kun menee tohon päällä tolleen. Jai. Tiukka. Haluan tukkia tän ku. Täytyy laittaa vesi pois siitä, kun se ettei ne örkit sitten mitään tulee, niin saattaa toi pitää ottaa itse. Tästä saa muuten kaivettua tätäkin. Kiivetäis tonne väliin kattomaan vähän tonne ylös. Täällä on vähän semmoista. Siellä on toinen pois, siellä on pahempia pudotuksia. Tuo on laava pudotus, tuo putoo laava taivaalta. Huhhuh, se on paha. Tuossakin on muuta, tuossakin on vesipudotus, tuossa vähän matkan päässä. Se on aika huppee vuori. Tuo on joku luola tuolla näin päällä. No joo, ei se ole meidän tämän päivän ongelma. Me tehdään tuohon alareunaa jonain päivänä meidän täytyy tukkia toikin vesi, kun meidän täytyy tehdä siitä. Tuo on aika huppee vuori, tuohon kun me tehdään, että ajaa, kun meillä on paljon kiveä ennen kuin toi vuori on tyhjä. Tuo on muuten ylhänä joku luola. Tuolla korkealla joku luolansuu, onko toi? Ei se ole luolansuu, se on tuommoinen.
on se aika hulppeen vuori. Itse touvolla. Rakentaa sitten, kun toi rakennettu vuori täyteen tönöjä ja taloja, huoneet, niin sitten se on ihan valtava rakennelma. Tää on tää. Tää on täällä. Mä tohon vähän niin tota. Tää on tietysti noin, mä tästä tiedän, pääseekö siitä yhemmäksi. Pääsisikö sen, saisko sen tosta, jos mä ottaisin tän pois ja nostaisin sen vähän ylemmäksi ton oven. Voi se myös nostakin. Onko se missä, ei, mä tarkkaan mitään nostavat tässä, kun tuleekin kohta tulee noutaja. Tää aurinko taas laskemas jo. Mä menisin vaan, että jos mä olisin sen montun nostanut vähän ylemmäksi, niin sen oven, niin se olisi päässyt sitten niinku ylempää kävelee tonne. No ihan samahan se tietysti on se montus. Eipä ainakaan vesi enää haittaa täällä. Rakentaminen, se nyt voidaan se rakennella tonne päin. Joo, onks nää tehty? On mä tehnyt täällä jo, on täällä tehty noista. Onks mun lasia? Eikö mä siellä, tossa on ruoka. Mennään noita siemeniä, saatiin yksi siemen tonne lisää. Tossa on muuten, saatiin tommosia raaka-aineet, näkyy siemeniä. Siemeniksi käviä. Pannaan porkkanoitakin pari tonne siemen puolelle ja perunat piti sanoa. Saadaan sieltä siemeni. No niin, mitäs tää näyttää? Siellä se taas aurinko laskee. Täytyy varmaan, meillä voi lasia, onks meillä 40. No loput voi heittää tonne. Vaikka sinne pari. Pannaan lisää palamaa tonne näitä. Joo, eikä se oo päivät, ei voinut nukkua vielä. Ei vielä nukkua, aurinko näkyy vielä. 33.21 kello. Oi oi, 5 minuutin päästä lopetetaan tää peli. Sitten mennään vielä Minecraft-rakettia. Ne viikon aikana ei tuu muita Minecrafteja kuin nää. Tää yhden, ei tällä viikolla. 4. Joo, nyt voi nukkua. No niin. Noin. No se oikeastaan vähän kattoo, meillä on 40 nyt myös. Periaatteessa me ei tarvittais varmaan niitä tommosenaan. Ainakin kun me tarvittais mennä, meillä on kesken siellä. Mun täytyis varmaan mennä tekemään sitä sinne. Riittäisköhän tuo väli. Pannaan vaikka noin liiteriä, laatikkoa piti sanoa. Liiteri. Aika liiteri. Mennään sitten tekee vähän sitten liiteriä tonne. Olisiko aina paljon kirveitäkin. Voit mennä vaikka hakkaa puita tuossa lopuksi. Mäkin täällä on varmaan yrkkiä sitten lopettavaksi. Ei ole ketään. Pannaan sitten tonne päin näitä. Tässä on vielä tää kesken tässä. Saatiin se sinne. Onks tää valmis tonne päiden? Onks nää kaikki tehty? Kyläläiset pääsee, no nehän nyt ei tarvitse tulla tänne, koska ne pääsee. No muutenkaan kukaan niitä tintta. Tossa oli yksi puuttu. Tossa ei tultu tonne. Riittäisikö nää tähän nyt, mä saan tänne. Aika hyvä. Vai tää onkin näin pitkällä, tää on valmis jo. Hyvä homma. Sehän on näin paljon tehty. Onks toi... Niin nää on nykyään tämmönen. Vai tääkään ei oo valmis. Tääkin on katto, vielä puuttuu lampaat. Ei oo turvas lampaat vielä. No ei voi mitään. Se on vähän lasia liikaa kuin mukana. Niin. En tiedä, otan riskiä vielä lasit mennessäni mukana. On aika paljon vielä. Mitäs täällä? Täällähän on tämmösiä. Ei tossa on puu. Kaikki puu kelpaa.
kaikki puut otetaan, mitä vastaa. Täällä on meidän aika hieno lammastarha. Pelätään vaan, että lampaiden kimppuun tulee susilauma. Syövät lampaat pois. Susia. Niin pitkälle hakataan, kuultutaan. Nyt on joku keeperi, joka räjähtää meitä taivaan tuuli. Synkkä metsä. Nyt on vähän tummempia se kattoa tehtyä, kun tässä kuusi puuta. Vähän valoa tulee tässä. Pitkä matka tonne, että aina se ressaa se, että jos joku... Tässä on hyvä, kun hakkaa metsän reunaa. Tästä metsä häviää täältä. Näkyy sitten paremmin tonne kotiin. Kato, niin paljon kuin me saadaan, tehdään vaikka tumma katto sitten tuupuja tonne. Mistäs me tehdään sitten sinua? Lampaat on tullut metsään. Kyllä ne tuntee mut, kun mä olen lisännyt tänne ne tommosiksi laulaksi. Taas kattonut, ei niin kalkuja näin paljon ollut, mutta... Missäs päin se menee? Täytyy katsoa, missä se on se aurinko. Se on hyvä. Teitä näe tuota. No niin, otetaan vähän näitä taimia tuossa. Me voi tarvita myöhemmin. Tuollakin yksi taimi. Mutta et uskoa tiedä niistä taimista sitten taas. Me tiedetään vähän taimia. Kyllä, sitä tekemistä piisaa täällä. Ei meillä viisaa. Kaikkia saa noin korkeata, mutta... Metsä pois, niin sitten. Mulla olisi ollut siellä aikaisemmissa peleissä, niin se synkkiä metsiä. Täällä on vielä. Tosta otetaan me tosta noin. Niin... No niin, se ei ole vielä keskipäivä vasta, niin tässä pystyy pelissä. Ei se ollutkaan. Se on tullut tonne puolelle. Tonne päin. Joo, siellä on kanssa ajoja, kun siellä on siemet, nyt paljon tommosia. Mitä täältä löytyy täältä takaa? Aina vaan jatkuu. Me vaan lähden liian kauaksi eksyyn. Eksyy vielä, kun lähtee tuonne liian kauaksi seikkailemaan, niin löydät takasi. Sitten tulee itku, kun ei löydy takasi. Metsä tulee. Pitää pysyä tää metsän reunas vaan, että sit kun näkee, katoppa. Mies tuolla lampait, niin on. Ahaa, toi tuli hirves loppu. Teo. Mitä
mitäs sitten? Alkaaks tuota olemaan nyt tarpeeksi puuta vähän tällä kertaa? Saadaan tänne tulla tai joku muualle sitten lisää hakemaan. Taas toisellakin. Mistä tuolla? Ihan kun siinä olisi ollut tota... lepakko lähtenyt maasta. Mä taidan lähteä täältä. Eikö se on pupujussi? Tuollainen musta pupujussi. En ole ikinä nähnyt mustaa pupujussia. Se on musta pupu. Mennään tänne rantaa vielä. Tota tää yle tästä. Mä juoksi karkuun semmonen metsäpupu. Niin, mitä tää riitä. Tästä saisi muuta jakkaa sitten kohtaakin. Joskus sitten. Ollaan tän avonaisen. On se aika, on se kyllä laskemassa jo se aurinko. Aurinko on laskemassa siellä. Mennään me tästä läpi. Täytyisikö meidän tännekin katto tehdä, ettei ihan nyt päivässä ollaan. Mikä murisee? Joku alla varmaan. Örkki murisee jossain alla. Täällä on niin luolia täällä alla, niin sen murisee ne örkit. Zombit murisee. Mitä jos mennyt tänne varmaan? Tekemään katto. Zombit murisee siellä lattian alla. Siellä on niin luolia. No, se ei tullut noita niin paljon. Mennään, että varmaan näin käytäkään. Kyllä laitan noita mustia niihin. Tulee mustia kattoja nyt. No niin, punas näitä sitten tästä. Se on sama. Tätä voi tehdä molemmin nappulainen. Tätä voi myös siis oikein hiirellä. Nopeampi toi asehiiri. Joo, sitten kun toi... Ois siinä on... Oi joi, tunti 5 minuuttia. Ei me tarvitaan nyt ehtiä, että sinä oikein sitten tehdä kaikkea, mitä piti. Ja seuraavaa kertaa. Puutavaraa on kyllä paljon. Mennään vähän tekee alakua sitten. Kyllä saatiin paljon puuta. Noin paljon saatiin. No joo, yö tulos taas. Tuommoisia kuusen taimia. Nyt meillä on tammeja, koivuja, kuusen taimia. Siemeniä saatiin 1. Nuku taas vielä. Vieläkö me tehdään vähän matkaa? Käytäis vielä heittää myös vähän kattoa noita. Puutavaraa tuonne kattoon. Mistä me päästiin pois? Puutavaraa vähän kattoo sinne, että saataisiin tuon katot tehtyä. Toivottavasti täällä ei ole mitään erkkiä. Se on vaan tuolla. Pitäisikö meidän mennä tuonne taakemassa katsomaan, että... Pitäis noita vaikka kaikki noi paikat käyntiin. Tehdään tähän näitä. Mennään kattoo. Tulee vähän tummakin. Mulla ei ole lamppuja tähän ollenkaan. Pannaan tähän muutama lamppu. Tulee vähän pimeä. Yksi lamppu jäi. Olisiko tänne puolelle vaikka tuohon? Tavoitteena on, että tää saatais tää käytävällä olla. Turvakäytävä tänne, niin päästään lampolaa käytävää pitkin, niin kuin tarvitsee välittää, vaikka yöllä oltais tää. Nyt ei voi olla, kun katolta tulee joku elukka tulee taivaalta, tipahtaa päälle, niin zombeja voi olla sisäpuolelle. Katon päälle jäävät ne, GP.
Ei ole ihan kyllä, kyllä nyt. Ei kauhean kauan kyllä voi pelata, sitten enää paikalla. Mikäs noin? Noin, saatiin ainakin se haara tehtyä. Tähän risteykseen. No niin, nyt on toi haara valmis kai tulla päin. Onko tummat katto tuli? Tää on aika hieno näköinenkin tavallaan. Tää päin sitten. Iso asia tää katon teko. Sitten voi miettiä taas, että tämmönen turvakäytävä saada tonne metsän reunaan. Se olisi niin hyvä sieltä metsälle, olisi kiva hakkaa puita sitten, kyllä ne olisi pitempää olla, nyt tuo lähtee ja alkaa vähän hämärtyä, niin ehtii kävellä pois sieltä. Se on aina semmoista. Niin, nyt se on siihen asti tehty. Tässä on pitkä väri. Onhan nämä katsot tekeminen vähän juttua puuhaa aikaisemmista. Silloin edes, että saadaan tääkin maailma. Kyläläisten maailmaa vitti, että paljon onhan meillä näitä täällä, kun meillä on näitä. Vitsi hakka, heitin se siihen. Paljon sattunut taskaa. Ei ole vielä yllätunut sentään. Onko täällä välissä vielä puuttuu. Täällä on vielä taivas näkyvissä. Taivas näkyy vielä täälläkin. Tämä on iso asia saada. Mä nyt toi, onneksi on. Oi, nyt siellä kyläläinen kävelee. No niin, meidän turvakäytävä on valmis tähän asti. Mitäs me tehdään tästä? Tästä tulee kyläläisten, tämä on kyläläisten kävelyreittejä, niin me voidaan sinne päin mennä. Eikä tästä varmaan vitti ylikään lähteä. Mitäs se näyttää tonne päin sitten? Siellä on. Voitaisiin tehdä semmoinen ratkaisu tässä, että me kierrettäisiin tämä ympäri, tämä niiden kylä. Tuossa on meidän valtakunta, tulee kylän porteille, mutta voitaisiin rakentaa, onko siellä, mikä sä lähdit. Älä nyt mikään lähdi, menkin katsomaan sua. Niin, katsotaan nyt vähän, kattele vaan siinua. Terve vaan. Voitais mennä oikeastaan, oi, mitä mä näen. Täällä on ikkunoita. Ai. Tää puuttuu toisaalta, mitäs mä tuota ikkunaa siihen tarvikkaa tehdä. Mä voisin oikeastaan tehdä siitä. Mulla ei ole nyt on niin kiviä enempää. Mä voisin multaa laittaa tuohon sen väliin, että tulee toi. 1, 2, 3, 4. Ja siihen laittaa sitten. Siinä on kyllä ovi tuolla, mutta se saa olla siinä. Ei mulla kiviä tästäkin. Tästä voisi tehdä tonne. Mä voisin ottaa pois tämän, tasattaa sen tähän alalle tänne. Sitten mä voisin kääntää se jossain tässä kohdassa, niin siinä on kauhean monttu. Missä kohdassa? Murmur. Tonne menisi. Tuossa on kauhean monttu kyllä, jos mä tohon kohtaan saan tekemään. Mä kääntän tonne ympäri tekisi tän. Mä voisin turvakäytävä. Täältä ylä tulee tähän, täytyy lähteä. Onks mun lamppuja? Ei tietenkään. No, mä oon turvas nyt. Sä saat jo tirve. Ahaa, niin no. Ahaa. Ei vitti kyläläisten alueita. Jättää antaa niitten olla omat. Tää on hyvä nyt, tää saa mennä tonne. Paitsi että mulla ei edelläkään tuolla vielä. Tän täytyy tuoda sänky.
Mutta ei mulla aikaa enää tässä. Tää on nyt tunti 13. Tuossa olisi hyvä olla sänky. Täytyy mun vielä hakea sänky. Mä en ensi kerran muista, että mun piti hakea sänky kuukauden päästäkin, kun mä tulen tilaa seuraavan kerran. Mä muista mistään sängystä mitään. Mä en nytkään muista. Sinne voisi hakea tää vielä tuommoisen sänky. Mä kerran nukkua siellä, ei taitta aina kävellä tänne nukkumaan. Aika matka. Laittaa tähän välille joku se sänky tänne, missä ei. Tässä on ovia. Tai tuonne haaraa. Tai silläkin on ovi. Miten tänne joku sänky tähän? Örkit tulee siihen. Tää puoli voisi olla parempi, kun siellä on tuo turvakäytävä tuo. Jos mä laitan siihen sängyn, tai olisiko se parempi tuolla puolella. Tää puolella se sänky sitten. Teillä on tässä puolella. Tässä voisi olla hyvä sänkypaikka. Tossa. Toho ei sit saa siihen. Toho vaan sai, missä ei oo tie. Tien kohtaan ei saa sänkyä. Laittaa. Toi ei oo tietä, niin siihen pystyy laittaa sänkyä. No hyvä. Siinä on hyvä sängyn paikka, niin täytyy aina kävellä. Jos tulee tuolta, kun noin pimeä alkaa hämärtää, niin siinä saa nukkua. Säästää aika paljon matkassa. Ei tarvi aina kävellä tonne asti. Aika hyvä juttu. Mennäänpäs me monien turvakovien läpi tänne kotosalle ja lopetetaan tää maailma tähän näin. Tämä oli siis talvimaailma, talveen perustettu maailma. Siinä on maailma, siellä on hakattu vähän puuta, ei paljon hakattu. Vähän ja pannaan tavarat talteen tonne, jos tulee joku puki, niin pysyy arkus paremmin. Toinen tonne ja tuon puuta saatiin ihan hyvin ja siitä on hyvä rakennella jotain uusia maailmoja ja toi vaikka toikin kirjasto antaa tuolta. Joo, niin siellä on pysynyt ennenkin tällaisen. Joo, semmoista se on. Semmoista saatiin vettä pois tehtyä ja kaikenlaista saatiin haittaa puita ja no niin. Siinä se on. Ja sitten tästä tonne. Nyt meillä on valtava luolia. Siellä on ylhäänä jotain luolia. Tähän täytyy tehdä kivikatto. Tehdään tämä alakerros ensiksi läpi tämän koko lopun läpi. Niin pitkällä kun päästään, se tulee luvalla vastaan, niin sitten se lopahtuu. Siinä aika näyttää mihin asti. Tämä jatkuu tämä valtava. Täytyy tehdä sitten varmaan jotain turvajärjestelmää. Mutta on ainakin kiveä, mistä rakentaa. No niin, eiköhän me lopetella tää peli tähän ja jopa yleensä panen itse tälleen tän pelin. Ja sen takia, että se ei vielä niin paljon muistia toi lopetus. Jos siinä on kauheasti tavaraa tuossa aloituksessa niin, tai tossa, niin sitten se vielä niin paljon muistia. Joo, tai oikeastaan mähän voin tietysti niin kuin lopettaa sen videon kuvaamisen joku maisemaa. Että tähän ja itse lopetan sitten tolleen ja sinne auringonlaskuun laitetaan. Joo, tää oli Minecraft Talvi 2-osa 817 videon numero ilmestyttävä keskiviikko tänään torstai kello 03.42 yöllä. Ja vielä olisi se raketti Minecraft, että silloin uuden vuoden aikaa tehty, aloitettu Minecraftin vuorossa. En muista yhtään millainen sekään on, mutta kohtahan se varmaan selviää. No niin, Massika 61 kiittää seurasta ja näkemiin auringonlaskun tunnelmissa.